Puheenjohtaja Kaukola, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kokoomus äänestytti nämä hulevesimaksut kaupunginhallituksessa ja käyn ne nyt tässä minuutissa läpi. Eli kokoomus ehdotti tyhjien tilojen aktiivisempi vähentäminen 600 000 €. Toimiala vastasi, että tyhjien tilojen määrän puolittaminen ei ole realistinen tavoite. Kokoomus ehdotti, sallitaan korkotukilainojen muutokset takauslainoksi 1 miljoonaa €. Toimiala vastasi, että esitetty muutos on kaupunginvaltuuston hyväksymien maa- ja asuntopoliittisten linjausten vastainen. Kokoomus ehdotti maataloustoiminnasta luopuminen 250 000 €. Toimiala vastasi, että maataloustoiminta on lähes itse kannattavaa ja kalustoa tarvitaan muuallakin. Kokoomus ehdotti vuokrattujen pientalotonttien osto-optio, että tarjotaan osto-optiota vuonna 2026 1 miljoonaa €. Toimiala vastasi, että tarjoaminen vaatii merkittävästi resursseja kaupungilta ja niin edespäin. Kokoomus ehdotti, Vantaa käynnistää koko kaupunkia ja konsernia koskevan tilatehokkuusohjelman 500 000 € ja toimiala vastasi, että lähtökohtana on jo tilatehokkuus. Tässä nopeasti, kiitos. Kiitoksia, Valtteri Ruohonen, olkaa hyvä.